Our programs offer many languages. Please visit suprememastertv.com/schedule. It can happen anywhere at any time. You encounter someone with a negative attitude who starts complaining or arguing with you. Their intention may be to intimidate you, but if you calmly show them an understanding smile, it will deflect the brunt of their negative approach. Continue watching to find out more about the power of a smile. Today's program will be presented in Finnish with subtitles in Arabic, Aulacese, also known as Vietnamese, Chinese, English, Finnish, French, German, Indonesian, Japanese, Korean, Mongolian, Persian, Portuguese, Spanish and Thai. Tervehdys, iloiset katsojat! Olen Maisa edistyksellisestä Helsingistä, Suomesta. Ihmiset meidän maassamme toivovat, että hymyilet joka päivä, koska missä tahansa oletkin, siellä vallitsee mieltä ylentävä ilmapiiri. Tämän päivän ohjelmassa, millainen vaikutus hymyilemisellä on elämääsi? Puhumme hymyn merkityksestä. Oletko huomannut, että suurin osa mainoksista käyttää hymyilevien ihmisten kuvia? Mikä tekee hymystä niin tärkeää ja vaikuttavaa? Modernin teknologian, kuten 3D-ultraäänen avulla, voimme nähdä, että äitinsä kohdussa olevilla syntymättömillä vauvoilla on hymy kasvoillaan. Syntymänsä jälkeen pikkuvauvat usein hymyilevät nukkuessaan. Jopa vastasyntyneet vauvat, jotka ovat syntyneet ilman näkökykyä, eivätkä tiedä, miltä hymy näyttää, hymyilevät ihmisäänen kuultuaan, erityisesti jos se on heidän äitinsä suloinen kehtolaulu. Oletko koskaan huomannut, miten pikkuvauva vastaa hymyyn? Voit nähdä, että se on vaistomainen reaktio. Kunnianarvoisa tohtori David Chamberlain, joka oli amerikkalainen metodistipastori ja neuvontapsykologi, tutki vauvojen psykologiaa ennen syntymää ja sen jälkeen. Yleisiä uskomuksia vastaan hymy elämän alkuviikkoina ei ole aina merkki siitä, että vauva päästää ulos kaasua. Ne osat aivoista, jotka ovat vastuussa hymyilemisestä, ovat aktiiviset jo sikiöllä, mikä on saanut tutkijat uskomaan, että tämä toiminta auttaa meitä oppimaan, miten käyttäytyä eri tilanteissa, jopa ennen kuin avaamme silmämme ensimmäistä kertaa. Toisessa tutkimuksessa, joka keskittyi näkevien ja sokeiden urheilijoiden kasvojen ilmeisiin, tiedemiehet saivat selville, että ihmiset molemmista ryhmistä muuttivat kasvojen ilmeitä samalla tavoin riippuen sosiaalisesta tilanteesta. Esimerkiksi näkökykyisillä ja sokeilla urheilijoilla, jotka hävisivät lotpuottelunsa ja saivat hopeamitalin kultamitalin sijaan, oli taipumus jakaa niin kutsuttuja sosiaalisia hymyjä palkintojen jakotilaisuuksissa. Sosiaalisessa hymyssä käytetään pelkästään suun lihaksia. Täysin luonnollinen hymy, joka tunnetaan myös Duchenne-hymynä, saa posket kohoamaan ja silmät loistamaan. Sokeat urheilijat eivät olisi voineet oppia sosiaalista hymyä ottamalla mallia muista. Tämä osoittaa, että hymyileminen on synnynnäistä, mikä tarkoittaa, että se on lähtöisin mielestä. Hymyilemisellä on positiivinen vaikutus ympärillä oleviin ihmisiin. Se on tarttuvaa. Hymysi ei ainoastaan saa toisia ihmisiä hymyilemään, vaan sen vaikutus moninkertaistuu, kun heidän hymynsä heijastuvat naapuriisi tai työtoveriisi. Kun katsot jotakuta silmiin ja hymyilet heille, sanot heille hiljaisesti, että heillä on merkitystä, mikä automaattisesti saa heidät tuntemaan olonsa hyväksi. Sitten he hymyilevät toisille ihmisille ja rakkaus jatkaa virtaamistaan yhdestä henkilöstä toiseen koko päivän. Hymyilemällä vaikutat myös siihen, miten toiset ihmiset näkevät sinut. Monet tutkimukset ovat osoittaneet, että kun hymyilet, vaikutat puolensa vetävämmältä ja itsevarmemmalta. Toiset tutkimukset osoittavat ihmisten kokevan, että he voivat luottaa sinuun, kun otat katsekontaktin ja hymyilet heille.
Nämä ovat tärkeitä asioita muistettavaksi seuraavalla kerralla, kun menet työhaastatteluun tai kun tapaat tulevat appivanhempasi ensimmäistä kertaa. On hämmästyttävää, kuinka suuren eron valmis hymy saa aikaan elämässäsi ja muiden ihmisten elämässä. Vaikka se ei tulisi luonnollisesti alussa, voit opettaa itseäsi hymyilemään riippumatta tilanteesta. Kyse ei ole siitä, että teeskentelet olevasi iloinen, vaan ennemminkin seesteisestä irtautumisesta. Valitset jo ennakolta tekeväsi positiivisen vaikutuksen, ja tämä varmasti tekee tilanteista suotuisampia sinulle. Pitäkäämme nyt tauko kuunnellaksemme lyhyen viestin ja sen jälkeen palaamme tuota pikaa. Pysythän Supreme Master television kanavalla. Tervetuloa takaisin ohjelmaamme Millainen vaikutus hymyilemisellä on elämääsi? Jatkakaamme hymyilemisen vaikutusten tutkimista. Tiesitkö, että hymyn pitäminen huulilla, vaikka et tuntisikaan olevasi onnellinen, voi saada sinut ajattelemaan positiivisempia ajatuksia ja parantaa mielialaasi? Meillä on taipumus hymyillä positiivisten tunteiden ja tapahtumien seurauksena. Psychological Science-aikakauslehdessä julkaistun tutkimuksen mukaan vuodelta 2015 hymyileminen voi alentaa pulssiasi, kun olet stressaantunut. Tavallisesti stressaava tilanne saa sydämesi lyömään nopeammin ja nostaa verenpainettasi. Siispä, kun asiat menevät pieleen tai kun tunnet jokapäiväisen elämän paineen, yritä hymyillä. Se ei ole vaistomainen reaktio, mutta siitä on todettu olevan sekä fyysistä että psyykkistä hyötyä. Kun hymyilemme, kasvolihaksemme lähettävät aivoihimme signaaleja, jotka aiheuttavat serotoniinin ja endorfiinien vapautumisen. Nämä ovat biokemikaaleja, jotka voivat auttaa meidät pois masennuksesta, kohentaa immuunijärjestelmäämme, nostaa kivunsietokykyämme ja vähentää stressin vaikutusta. Alhaisemman stressitason avulla voimme elää pidempään, joten on itse asiassa olemassa selkeä suhde hymyilemisen ja pidemmän eliniän välillä. Tutkijat Wayne Staten yliopistosta Detroitista, Michiganista, USAsta tarkastelivat valokuvia baseball-pelaajista luokitellakseen heidän hymynsä. He saivat selville, että pelaajat, jotka hymyilivät eniten, elivät noin 7 vuotta pidempään kuin hymyilemättömät pelaajat. Jos olet matkustellut erityisesti ulkomailla, olet ehkä huomannut, millaisen eron hymy saa aikaan. Hymyileminen ei ole ainoastaan synnynnäistä, se on universaalia. Et ehkä osaa jonkun toisen henkilön kieltä, mutta voit koskettaa heidän sydämiään ja voittaa heidän luottamuksensa vilpittömällä hymyllä. Sitä paitsi ihmiset kokevat, että olet puolensa vetävämpi, kun hymyilet. Varmista vain, että käytät kaikkia kasvosilihaksia, myös niitä, jotka ovat silmiesi ulkokulmissa. Hymyilemistä voi myös käyttää eräänlaisena itsepuolustuksena. Näin voi tapahtua missä tahansa, milloin tahansa. Tapaat jonkun, jolla on negatiivinen asenne ja joka alkaa valittaa tai väitellä kanssasi. Heidän aikomuksensa on ehkä pelotella sinua, mutta jos rauhallisesti hymyilet heille ymmärtävällä tavalla, se muuttaa heidän negatiivisen asenteensa suunnan. Käytä positiivista energiaasi purkaaksesi heidän vihamielisyytensä. Kun etsit töitä, itsevarma hymy kertoo potentiaaliselle työnantajallesi, että olet kyvykäs, ystävällinen ja rento henkilö. Kun sinut on palkattu, työtovereille hymyileminen voi kohentaa ryhmätyötä sekä johdon mielipidettä sinusta. Erityisesti palveluammateissa aito hymy on kaikkein tärkein ja kustannustehokkain PR-työkalu. Joogin elämänkerran kirjoittaja Paramahansa Yogananda kirjoitti: "Anna sieluni hymyillä sydämeni kautta ja sydämeni hymyillä silmieni kautta, jotta voisin kylvää rikkaita hymyjä surullisiin sydämiin.
Kalkutan Pyhä Teresa, joka yleisemmin tunnetaan äiti Teresana ja joka perusti Rakkauden lähetyssisaret sääntökunnan ja sai Nobelin rauhanpalkinnon vuonna 1979, kirjoitti: Rauha saa alkunsa hymystä. Tunnettu buddhalainen kansainvälinen henkinen johtaja, kunnioitettu, kunnianarvoisin Thich Nhat Hanh kirjoitti: Hymysi avulla teet elämästä kauniimpaa. Erityisessä maailmanrauhan meditaatioseminaarissa Pattayalla Thaimaassa vuonna 2006 korkeinmestari Ching Hai kehotti osallistujia muuttamaan asenteensa ja olemaan iloisia hymyilemällä niin paljon kuin mahdollista. Yeah, it's easier said than done, you know? Yeah, I know that, but try, keep smiling. Even if you don't like to, just do it. Because I told you already, scientifically proven that if you smile, even if you fake it, the cells in your body listen to it and thinking it's real. And then he begin to be in a happy mood with you, and then God knows what leads you to. Huh? If not, you lose nothing. Just a little bit sorry in the mouth, but we have worse than that. You know, otherwise you have headache, you know, by depression. Yeah, so a little sore in the mouth, it will bring happiness. Why not? Huh? Okay. Toivomme, että ohjelmamme on inspiroinut sinua ja hymyilet enemmän tulevaisuudessa. Kun sillä on kerran niin paljon erinomaisia vaikutuksia, miksi et aloittaisi jo tänään? Ihastuttavat katsojat, olemme kiitollisia, että olette liittyneet seuraamme katsomaan ohjelmaamme, millainen vaikutus hymyilemisellä on elämääsi. Seuraavaksi vuorossa on Villieläinten puhdas rakkaus osa 1/2. Mestarin ja oppilaiden välillä heti huomionarvoisten uutisten jälkeen. Olkoot päivänne täynnä positiivisia ajatuksia ja Jumalan rakkautta. Delightful viewers, we are grateful that you joined us for our program entitled What Smiling Can Do for You. Coming up next is Pure Love of the Wild Animals, Part 1 of 2, on Between Master and Disciples, right after noteworthy news. May your days be filled with positive thoughts and God's love. Our programs offer many languages. Please visit suprememastertv.com/schedule and suprememastertv.com/HL. Nos programmes offrent plusieurs langues. Veuillez visiter suprememastertv.com/schedule et suprememastertv.com/HL. Nuestros programas ofrecen varios idiomas. Visiten suprememastertv.com/schedule e suprememastertv.com/HL. Nossos programas oferecem vários idiomas. Acesse suprememastertv.com/schedule e suprememastertv.com/HL. हमारे कार्यक्रम पेश किए जाते हैं कई भाषाओं में। कृपया देखें suprememastertv.com/schedule और suprememastertv.com/HL。我们的节目提供多种语言，请看 suprememastertv.com/schedule 和 suprememastertv.com/HL。 Rancangan kami mengawal kampanye bahasa. Sila kunjungi suprememastertv.com/kehadapan-schedule dan suprememastertv.com/kehadapan-HL. برامجنا متوفرة بالعديد من اللغات. يرجى زيارة suprememastertv.com/schedule و suprememastertv.com/HL. Наши программы предлагают много языков. Пожалуйста, посмотрите suprememastertv.com/schedule и suprememastertv.com/HL. รายการของเรามีให้หลายภาษาโปรดดู suprememastertv.com/schedule และ suprememastertv.com/HL